Hitaas! Mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa 4 random peliä aika lailla. Tai 3 letsii, letsii, jompikumpi, kumpikampi. Kattokaa video kokonaan, sanokaa teidän lempparit ja jäädä jäädä. Tiedätkö kyllä miten tämä hommanders toimii. Eli, rakas Alex, äiti ja minä menimme syömään jonnekin Russelsiin. Ja se autotallin sulake on rikki. Joten saattaa jäädä jumiin se juttu, ovi, joka laskeutuu. Ja sitten, että katokin, että se menee kiinni ennen kuin se menet sisälle. Sitten se jätti rahaa sille pizzaan ja nähdään pian. Pysy turvassa, rakkaudella, dad. Alright. Eli toisin sanoen, tää on kauhupeli liittyen autotalliin. Ja tämä kuulemma on tämän pelin tekijän niin kuin pelko, että hänellä on niin kuin tällainen aave niin kuin takaraivossa aina tämän oven kanssa, mutta kokeillaan. Ei, painetaan tätä nappia. Hyvin se näyttäisi mene, okei. Ei, tossa kohtaa se ei mene kiinni. No No, pitääks me sit painaa sitä uudelleen? Okei, eli me vaan rämpätään tätä nappia silleen ja ollaan tää silleen, ui kamala, siellä on joku käsi. Hyi, mut mä osaan tavallaan ajatella tämän pelon myös niinku silleen, että mä pienenä ja vieläkin kammoksun vähän meidän, oh my, meidän kodin kellarin portaita tai sitä paikkaa, joten pienenä mä aina juoksin pää kolmantaa jalkaa portaat ylös. Okei, siellä kävelee joku, hello, et tule tänne, mene pois. Sääntelee todella oudosti. Voitko mennä kiinni? Tää nappi ei toimi. I don't like Dios. Nyt se toimii. Please. Oh my god, se aukee ylös. Yritäks sä tapattaa mut, autotalli? Please. No, mikä sä oot? Hyi kamala. Katsokin, että se on kiinni. Alright, ja siinä meni peli itsessään kiinni. No nyt me mennään sitten seuraavan radopelin pariin, eiks jepa? No sitten toisena meillä olisi sellainen kuin Happy Mike. Alright, no oh, ihana toi hymiö. Mutta okei, okay, let's see, millainen kauhupeli tää iloinen Mike on. Ei siellä kuulu ilmeisesti hänen mammansa huutoa. Not good. Hei, Nalle. Nalle, are you okay? Onpas ihana tää omit? Miks sun naamas on tommonen pelottava maski? I don't like that. Mut okei. Okay. Hello, Nalle. Teddy! Hei, buddy! Tiedätkö, mitä tää tapahtuu? Eli mut on teleportattu ainakin erilaiseen dimensioniin, eli niinku paikkaan. Okei. Okay. Eli mun pitää korjata jotain juttuja, että mä pääsen takaisin omaan maailmaan niin sanotusti. Ja mun pitää välttää täällä olevia hirviöitä. Okei, dude. Mä yritän ummartaa. Toivottavasti tässä ei ole pattereita. Tuossa on jotain. Okei, mä otin jonkun kiven. Mä en tiedä mitä teet on kivellä. Mä olen vielä takas tutimaan. Ei se haittaa, vaikka me ollaan eri dimensionissa. Mä voin mennä silti nukkumaan niinku sille ypliiossa. Hello! Huikamalla, mikä toi on? Ethän sä voi noin tulla tänne toisten huoneeseen. Täällä on paljon jotakin... Anteeksi, mitä? Tämä on hyvin weird. I don't get these players. Okei, tää ovi aukes. Sit se voi mennä... Mä voin olla tästä kiinni. Hyve. Mä en tiedä oikeastaan, mitä mä kerään täällä. Pitää korjata tämä vai? Ei, toi pitää korjata ilmeisesti. No mulla puuttuu vielä jotain täältä.
mä en tiedä mitä, mutta jotain. Mulla on ilmeisesti HP tuolla noin. I don't know what to think about you, mitäkö mä oon menossa? Mä jäin jumiin! Okei, mut syötiin ilman, että mä ehdin tehdä mitään. Alright. Aha, musta tuli aika bloodinen yhtäkkiä. Okei, mä sain sen sille. Mikä tämä on? Okei, nyt hänet on korjattu ja mä sain avaimen. Alright, thank you my dude. Ei kun niin, niitä on monta, mikä piti korjata. Eli mulla on nyt avain jonnekin, mä en tiedä minne, mutta meidän pitää nyt jotenkin keksiä jotain härpänteerusta täällä. Hello! Hui kamala. Siis miten mun pitäisi niinku päästä tonne? Okei, se meni siihen. Se meni sinne, niin. Ja nyt mun pitää miettiä minnekään muualle jotain muuta menee. Tai suunnattaa so ugly. Ei se silmä menee tuolla. Mä voisin mennä täällä siellä tyntyryntyry. Mä sain sen! Mut mä jäin kiinni. Eli mitä nyt tapahtuu? Teddy, onko se jotain? Niin jo, se avain tuli sinne. Mun pitää hakea avain. Mä sain sen. Mä kuolin. No okei, mut hei, mä sain sen. Jee! Vaikka mä kuolin. Mä en tiedä, mitä teen näillä avaimilla. Se on tässä se probleemo. Eli mulla on yksi sininen avain. Mulla ei mitään haju, mitä mä teen tällä. Ne meni mun makuuhuoneeseen, toi toinen suu. Se on jumissa mun makuuhuoneen ovessa. Oh no. Okei, ja se on open. Aha. Ei, täällä on taas avain. Okei. Eli me saatiin nyt liila avain. Jään veikkaan. Mä nyt kävelen täällä vähän. Mua kiinnostaa. Mitäs täällä? Hello, I'm Mike. Tämä on minun kaverini Teddy. Mä rakastan nukkeja. Mutta isä sanoi, että nuket on tytöille. Mä oon hyvä poika mielestäni. Okei, se saa kaikesta A-ta ja B-plussaa. Siis mitä, eiks toi oo? Okei, se poltti sen ennen kuin se äiti näkee. Kaikki rakastavat minua. Äiti luulee olevansa kissa. Minun sankarini isä on Bestow. Hän on hyvä pelaamaan baseballsia ja omasta mielestäni olen paras baseballsissa. Mä olen onnekkain poika koko maailmassa. Niinkö luulet, boy? Ai, tässä ei ollutkaan mitään. Mä luulet, siinä on jotain. Ei, nyt sitten mennään siinä alakerran ovelle, joka on lukossa. Bede beam. I outta here. Niinku silleen haastella vista, babies. I don't need you. Silmät ja suut. Alright. Mä oon näin lähellä ovea. Ovi aukesi. Open sesame. Mis mä oon? Okei, tää ei näytä yhtään hyvältä tää. I don't like this. Mä pääsin. Okei, sun äitis on sidottuna. Kuka? Mitä? Sun isä. Oikeesti. Hei, sun takkana on sun... Toi hymyilevä maski ei oikein sovi tähän, siis... Ai siis, hä? Eli sen isä tappoi sen äidin? Okei, mennään kolmannen randopelin pariin. Mä en, I don't get tätä. No sitten kolmantena täällä olisi Insomnio. Ja täällä on Wake Up ja Dream. Epäilen, että Dream on aloita ja Wake Up on lopeta peli. Hormaavat hampaat siellä taustalla näin by the way, mutta... Mutta aloitellaanpas tämä uneksiminen. Eli ensimmäisessä me ollaan junassa. Alright. Tämäpäs näyttää hyvin oudolta. Tuo mieleen Harry Potter. En tiedä, miksi toi mieleen Harry Potter. Mutta... Hei, dude! Mitä kuuluu? Voinko mä istua ja rupatella sun kanssasi? Hello!
Mä voin istua, okei, me rupatellaan tän dyydin kanssa. Hello! Me ollaan niinku silleen, että täällä on niinku tilaa vaikka muille jakaa, mä tulin just sun eteen! Okei, no laita se jonnekin kivaan paikkaan. Please. Eli hän kontrolloi, mihin juna voi mennä. Ja tää on artistinen vapaus. En tiedä. Aha! Artistinen vapaus. Eli se käskyttelee mua ilmeisesti. Ja se taisi puhua jotain hammastikuista, jos mä ehdin nyt lukea oikein. Eli mä tuin mieleen aavistuksen vovi. I don't know why. Mä tuin vaan pelit mieleen tää silleen se ja se peli tulee mieleen. Mikä tuolla on? Tulee joku valkoinen pallo. Tai kivi. Ilmeisesti, en tiedä. Kai se on joku kivi. Eli mun pitää ilmeisesti hakea tää kivi. Okei? Okay. Noniin, mä otin tän kiven. Hello, what is that? No sit me ollaan hotellissa. Hänen unensa hyppii ja pahasti. No mitäs täällä? Me ollaan parvekkeella. Tulee mieleen Amnesia. Ja Outlast. I don't like Dios. Tää paikka näyttää hyvin romulta. Niin onks tää hotelli? Miksi mä oon mennyt tällaista... Jos tää on hotelli, miksi mä menen tällaista reittiä pitkin niinku really? Why? By this place, siellä on päivä. Se on paljon valoisempaa kuin äsken, okei. No kai me jatketaan täällä tunnelissa tätä menoa. Aha. Näinkö mä oikein, että siinä on verta? En tiedä. Mut nyt mulla tulee mieleen Harry Potterin basiliski-kohtaus. Missäköhän basiliski itse on? En halua tietää, et tule mun takaani. Ois siistii semmonen Harry Potter-peli, pitää pakoilla sitä basiliskia. Hei, toi ei ollut siistiä! Mä puhuin siisteistä asioista ja sä pelottelit mua. I don't like Dios. Miks mä pitää pelotella, kun mä just kerroin, mikä ois siisti peli? Okei, joku on murhattu tässä hotellissa. No kiitti tästä. Se on... Tämä kummittelee tää hotelli. Mä tuli blackout. Okei. Nyt mä olen ansassa. Me ei sano ansoitettu, mutta ansassa. Eli mä oon niinku... Nyt toi mieleen oikeesti Outlast. Ei nyt mä oon jossain katolla. Jossa... on hyvin tällainen sumuinen tunnelma. Eli miten se, että joku oli murhattu siellä hotellissa, liittyy tähän mun omituiseen swaippaamiseen paikasta toiseen? Tutkitaanko me täällä kenties murhaa vai what is the point? Ei tännekö mennään? Mä en pääse tonne game. Mä olisin halunnut päästä tonne, mutta mä en pääse sinne. Sieltä... Se kuulostaa siltä, että joku meistä on putkistoa pitkin. Okei. Okay. Eli joku silpottiin siellä. Hampaat! Nytkö mä tuun löytämään sen murhatun uhrin hampaat vai? Hau, miten naisu. Ei täällä näin, mä kävelen tosi nopeaa. Ui. Juosta mä en voi. Ui, kamala. Mä en voi juosta, mutta mä voin kävellä täällä tosi nopeaa. Ei toisin sanoen. I don't know, mikä tää place on, mutta mä tiedän se, että tämän paikan tai kentän nimi on Hampaat. Alright, mistään ei pääse minnekään. Pitääks mun niinku selvittää täällä joku pusle vai pitääks mun niinku tehdä jotain? No okei, mä kävelen täällä ja toivon, että kukaan ei tuu sniikkaamaan minnekään. Mä en tiedä, missä mä oon. Tue taas Outlast. Pippa! Älä narskuta sun hampaita, ne halkeilee jo. Au, au. Hei sun
Au, hän narskutti hampaansa rikki. Okei, okay, eli jatkuuko tää tästä vielä? Thank you, okei, okay, ole hyvä. Ollos hyvä, ollos hyvä. Mut on kyllä väreet, mä en tiedä, missä mun on kyllä väreet, mutta toi narskutus. Mun hampaat. Ottaa kipeä omiin hampaisiin. Mut okei, okay, tässä oli näitä nyt oli 3. Mä en sitä 4 nyt ottanut tähän, koska I don't know. I don't feel it. Tota ehkä seuraavalle tai sitten ei ollenkaan. Let's see. Mutta mun lempparit näistä olisi varmaan Happy Mike, eli 2. Ja Happy Mikein jälkeen tuli varmaan se, että tarkista, että se on kiinni, eli 1. Ja sitten 3. 2, 1, 3 on tällä kertaa mun lempparijärjestys, kertokaa teidän. Ja muistakaa painaa moti, muistakaa painaa tilausta. Ja tältä erää se olisi moikka! Up, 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 up